No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin jälleen. Ja nyt sitten vuorossa tämä kalastuspeli Fishing Planet, eli kalastusplaneetta. Ja kalastetaan planeetalla tai jotain sinne päin. Ja videon numerona on 1623 Visin planeetin 9. osa, ja tänään on 7. päivä lokakuuta, ja tunnin videotavoitteena, ja tämä julkaistaan näillä näkymillä, mä tiedän jo tästä, tämä julkaistaan näillä näkymillä, tämä osa perjantaina 12. lokakuuta on tämän videon julkaisupäivä. Joo, vaikka se nyt tietysti on, että tehän näette sen silloin, kun se julkaistaan. Joo, sitten se. Joo, tänne tuli päivät. Fishing, no, Hollannissa. Mitäs tämä voiko tätä niinku Hollannissakin kalastaa? Mikä tätä on? Fishing, Hollanti. Tää tuli Kingdom. Mitä? Kanaali. Tää on 25. syyskuuta tullut. Me kuitenkin eilen pelattiin, niin mitähän se tarkoittaa? En tiedä. Mennäänpä peliin mukaan katselemaan, mitä siellä oli. Se eilen alkaa, mikä Hollantiin päästy. Vai onko siellä joku toiminto, että Euroopassakin voit pelastaa? Mä en tiedä sitten sitä, mutta saako tähän lisäosia tässä Visin planeetta? Sitten pääsi Eurooppaakin päässyt pelastaa. Voidaan aloittaa, tähän peliin on lisäosia. Niin, en tiedä. En ole niin kattonut, voidaan siellä olla niitä myydessä Visin planeetin lisäosia. En ole niin perehtynyt siihen. Silleen. Pitäis katsoa varmaan enemmän, onko siellä mainoksia. Klas ei oteta tänne. Aha, tästä saatiin toisen päivän takia 450 antavat lisää rahaa. Tossa olisi huomenna saisi ton. Tossa olisi aika hyvä, jos neljännen päivänä tulisi. Aika hyvät lisärahat tuli, 450, kun tultiin toisena päivänä. Tästä ei varmaan pääse tätä pyörittää tänne päin. Mikäs tää? Long Stark, onks tää joku maailma? No tämä tässä. Eikö tää kertoo, että niitä on tän level 1, Texas level 1, onks tää level 2 jossain sitten? Mitä tää tarkoittaa? Texas level 1. Texas level 2, en tiedä. Mikä tää on? Level 1. Häh? Onko se Texasis saatavainen joku level 2 sitten? Mikä se tarkoittaa? No, eikö mä ottais nyt level? Mistäs tää sitten on? Tää on Lousiannasta tämä. Eiks tää ollut tässä aikaisemmin? Tuolla onks toi, niin näähän on ne, mikä me päästään tähän New Yorkiin, ja siis jos olisi noit rahaa, nythän olisi rahaa lähteä nyt tonne Missouriin. Tästä voi katsoa missourilaisia kaloja, oho. Nyt tuleeko se sieltä, noin missourilaisia kaloja. Täällä Missouris, tommosia kaloja olisi Missouris. Maritta voi tässä haukea lähettää pyydä Missouris. 200 maksaa päivä. Voitaisiin ottaa paket matka Missouriin. Leveli 3 on Missouri. Aa, se on sellei. Tämmönen Missouri. Katsotaan nyt sitten vielä tossa, että jos... Ja sitten tässä on tää Missourin kohde. Tommonen joki. Se joella jokikalastusta tuo Missourissa. Siellä on 505 pelaajaa. Ja 1-0 ystävää täällä. 505 pelaajaa missä olisi. Ahaa. Mitäs täällä sitten on täällä? Täällä missä me ollaan. Täällä on 1278 pelaajaa täällä. Pelaa tällä hetkellä. Ei, ne ei tosin täällä samaa järveä pelaa. Niitä on varmaan monta kopioa tästä järvestä, mutta semmoista luulisin. Mitäs tuolla Emeraldis on sitten. Tää on level 5. Täällä pelaaja 591. Ahaa, tuommoisia rekisteröityä, tuommoisia kilpailuihin voisi. Meillä ei ole basicia siellä. Jos olisi basicki täällä, niin me saataisiin enemmän. Saisikohan tänne lisenssin tänne
New Yorkiin. Paljon se maksaa se New Yorkin lisenssi, koska paljon siinä on hinta. 20 maksas toi Basic. Se alentaisi meidän näitä maksuja sinne. Me saadaan siitä alennusta sitten lisenssistä. Me ostetaan tämmönen aina auki oleva lisenssi, niin me saadaan siihen hintaa alennusta sitten. Mun käsittääkseni se alentaa, tuossa on koko silleen. Sitten ottaa vaikka tämmösen, niin tämmösen saa sitten sen aina sen auki sitten jotain alennusta siihen hintaa, näkin mun mielestä. Jos tämmösen ottaa, niin saa vielä lisää alennusta. No joka tapauksessa nyt ei ole siihen rahaa. 20 ei ole semmosia varaa lisenssiä. Noi on tommoset. Mitäs kaloja täällä sitten olisi täällä? Täällä on nää kalat. Tämmöset kalat. Aika paljon kaikenlaisia ahpuraa ja muuta saatais sieltä. Ja niin se katsotaas vielä tää, muuten mennään sitten takaisin tänne. Katsotaas millä on paikka tää. Tääkin on ilmeisesti tommonen ranta joku, että siinä saa jonkun rannalla New Yorkissa kalastella. Mikäs meillä sitten oli vähimmän tällä hetkellä? Tää 80 tänne pääseminen. Coloradon rokkulakes. Täällä on kalat sitten tämmösiä. Aika jännän värinen kala tuo Coloradon. Joku kultainen troutti. Mikä lie. Tommosia kaloja siellä. Ja sitten Coloradon paikka olisi. Se on tommonen vuoristoinen lampi, jossa 205 pelaata. Ja on yhteensä. Tällä hetkellä. Ja sitten tästä 8, mikä se on seuraava? Toi on 10. Pohjois-Karoliinas. 10, siellä on kalat. Kalat, tän näköisiä kaloja. Tuommoinen aika terävä, joku nokkahauki. Nokkahauki. Tai oikein kuin piraja, haurinkokala joku. Joo. Ja sitten otetaan kalat ja sitten katsotaan mikä on paikka tää. Tää onkin jännän näköinen tämmönen joki tääkin vähän niinku. Joo. Ja sitten meillä on sitten 14 leveli tämmöisessä Oregonissa. Oregon on nyt on maatalouspeleissä ja sitten on tuossa American Truck Simulatorissa. Nyt täälläkin on Oregoni. Oregonin kalat on, oho. Oregonissa on tämmösiä kaloja. Siellä on lohikalojakin. Oregonista saisi sieltä semmosia. Varmaan tulisi pisteitä hyvin pääsis tänne, mutta eihän me levelit ei riitä. Tää paikka on sitten tommonen vuoristoinen lampi. Jossa on 156 pelaajaa. Nyt katsotaan ihan täpällä toi. Tää kankreekki. Katsotaan paljon, että Alaskassa on pelaajia tällä hetkellä. 152 pelaajaa on päässyt jopa Alaskaan asti, että aika hyvin. Ja toinen on täällä Kaliforniassa, paljonko siellä on pelaajia. Tällä hetkellä nämä on niin kuin tällä hetkellä 145 pelaajaa. Ja missä se ei ole käyty? Tuolla ollaan Albertas Kanadassa. Siellä on Kanada, no aukeakohan tämä Kanada. 109 pelaajaa tuommoisessa järvellä. Kalasta, ollaanko me tuolla käyty? Ei. Michiganissa, Saint Brooks Lakes. Sielläkin on 300 pelaajaa, vaan noin kanadalaiset pelailee siellä. Paljon muuten Floridassa, siellähän me eikä varmaan käsken käyty. Täälläkin on 233 pelaajaa, kyllä ne yhteensä aika paljon tulee. Mennäänpä nyt tänne mammalle varmaan, kun meillä on varat ei oikein kautta. Ja niin, meillä on varmaan ne tavarat samat, mitkä eilenkin oli. Voitaisiin nyt tietysti joku toinenkin paikka ottaa, että eilen siis kuvasin eilen, mutta ettehän ne eilen niinku näe tätä niinku, näissä on muutama päivä väliä näitten julkaisuus, ettei ne ihan peräkkäisinä päivinä näitä julkaise videoita. Nyt Vision Planetia ei oikein vähän aikaa tässä tulekaan, mutta pari videoa teen tästä Vision Planetista nyt. Oho, mitäs täällä ei niin, mitäs tää on? Eikö mä saakkaan valita sitä paikkaa? Mitäs tapahtuu? Peli hävisi. Mihin peli katosi? En mä ole lähtenyt pelistä pois. Mitä tapahtuu? Häh? Mihin peli hävisi?
Mitä peli katosi? Peli katosi johonkin. En tiedä mitä tapahtui. Peli vaan katosi. Se on ihan kummallis. Peli katosi jostain. No uusi yritys. Mitä tapahtui äsken? Miksi peli katosi? Painoinko mä jotain väärää nappulaa, että se katotti pelin? Menikö mä pois pelistä? Eihän mä mennyt pois. Sen piti lentää sinne. Vai katkesiko yhteys serverille vai mistä johtuu? Nyt mä tulin tänne takaisin. Tänne just tähän paikkaan. Se varmaan jotenkin katkasi pelin. Mut pois tuolta. Täällä ollaan. Mennäänpä. Nyt kun mä pääsen tänne pelaamaan. Tästä se niinku katosi. Mä olin tänne kalastamaan tulossa ja sitten se hävisi mun yhteys. Enkä mä päässytkään tänne kalastamaan. Pääsenpä nyt. Nyt mä en saatu mihkään, mulla on kädet. Nyt se tuli tänne. Täällä on Ryaki, Kosaa, Hamuratsu 3, 4, Marianne Kroitor niminen henkilö. 4 tyyppiä täällä on. Ja nyt kun mä olen tää, tossa on Kosaa, tuolla on 3 toiseen rannalla. Kosaa on vienyt mun paikkani. Mennään tuohon ärsyttämään, että onks nää nainen? Tää mies vai? Heitellään tässä ihan sen vieressä, se lähtee varmaan pois tästä. Ihan tähän viereen mennään tähän. Ärsytellään tässä. Ihan viereen mennään tähän. Tohon vaan. Hei, tästä vaan heitellään. Tästä vaan heitellään ihan. Nyt se täällä. Katsotaan, se tää kohta lähtee pois. Hei, jaksa. Tonnepä heitetään. Siihen sen nenän eteen. Yritetään ärsyttää se pois siitä. Kyllä se ottaa lähtee se. Se siima näkyy tossa. Ottaa siimat solmussa. Avokela. Tässä näkee millainen onkelako se on. Hetkinen. Onkimassako se on. Ehkä se onkii siin. Sillä onki tuolla. Siinä on mato onkelo näkyy oleva. Mato onkin ova. Yhdeitä toi. Meni vähän syvemmälle toi. Se kaloja tulisi vaikka paremmin sitten. Köyhää kaloja tänään syö, kalan syöntiä. Heitetään pitkälle.
Niin se kasa on siinä, kun se on vielä siinä. Ja mä ajattelin, se lähtee jo. Me ei saatu vielä yhtään kalaa. Niin se pitää painaa tuolta. Tänään on huono kalansyönti. Nyt tuli. Noin kaksi muuta onkii tää ilmeisesti. Nää sitä onkimista. Toisaalta. Mä niin epävarma tää. Haasta nyt. 270 grammanen kala. Gauk. Potti pass. Nyt ei kannata, nyt kannattaa vetää tää varmaan ylös vaan. Että. No niin, vedetään pitkä heitto. Nyt on kaksi tyyppiä, meitä on siis viisi täällä. Mikähän leveli meillä on? Jos mä vaan liian pinnas mennä. Toi ei saisi olla liian pinnasta. Tää on enemmän hiirihommaa silloin vasta kun... Siellä laskuja voi käydä onkella, mutta tässä nyt täällä ei oikein vittu onkella. No ei se varmaan tosta enää ota. Jaha, nyt tää mennään spetaan meidän inventariin tästä kattomaan. Vaihdetaaks me tommoseen kiiltävän väliseen tää. Tämä, nyt se toinen kaveri on kadonnut täältä. Kyllä se tonne esti jo kävelee. Meni varmaan sen valikon kautta, niin se pääsi nopeammin. Laitetaan kiiltävämmäs tänne. Se ruppeli toi. Ei se ruppeli on siellä toisessa annassa. Se on pohjas jo. Jos se olisi painavempi toi viehen, niin joutuukset kelaamaan nopeammin sitten, kun ettei se mene pohjaa niin nopeasti. Koko ajan pitää kelaa. Sitten taas aika iso kala saatiin. 870. Toisaalta sit ei varmaan vedä niin nopeasti pintaa. Tässä joutuu jarruttelemaan. Kalat ei oikein syö. Tää on niin kova. Viimeksi kun olin täällä, niin on niin paljon kilpailuja, että otetaan jotain muuta tänne. Taas vaihdetaan vähän täältä syötti. Annaanko vähän painavempi tonne? Kokeillaan tuommoista painavempia. Toi on se 5 senttiä. Eiks mulla ole täällä 9? Mulla ei 9 senttiä lusikka ollenkaan. Ai se voi vaihtaa noinkin. Okei, okay, vaihdetaan tohon.
Noin. Tää on niin paljon, kun tää on vähän painavimpi kai, kun me joudutaan kelaa koko ajan. Vaikka kelataan, niin meni huosta, se on pohjas. Täysin joutuu vetämään kelaa pohjas, niin silti ei tehdä kelaa sit. Mitä saatiin? Joku kala. 7 grammaa. Vieläkin se kosa on siinä vaan. Kosa ei sano mitään aikaa. Tää pitää pohjas pitää koko ajan painaa, koska tää menee pohjaa tää viehe. Tää kohta pohjas tää viehe. Kosa ei saa mitään aikaa. Tää saa yhtään kalaa sanottua kosa. Miten nää saa kaloja? Tääkään saa mitään. Köyhän tuntuu lampi. Mä vedän täysin, että tää ei anna mitään tää viehe. Mun täytyy vaihtaa viehe. Täällä ei tee mitään, tää oli huono viehe. Mitäs mun tätä on semmonen, no lusikat oli melkein parempi. Mulla on vähän heikosti näitä vieheitä. Mun täs ostaa enemmän näitä, jotain muita. Mulla on yksi tommonen keltainen, ehkä mä laitan... Mä laitan ton tohon kuitenkin se, varmaan on parempi. Olisi lähteä kohta kauppaa tästä joku ja sitten on eri pelaajat mun kanssani seuraava. Nyt se kosa lähti. Mä sanon, että se kyllästä mun vieressä olemiseen ja se lähti muualle. Niin se tuli takaisin. Ei se jaksatukaan sialla. Ei olekaan hyvä paikka, mihin se katosi. Se onkin, nyt se heittää joku vai. On köyhästi kalaa tänään. Mitä? No, ei tullut mitään tästäkään. No, kokeillaan. Meillä on muitakin vehkeitä. No, aletaan mekin onkin vaan. Nyt ihan meillä onkin. Jaa, se on näin herkkä tää onkin. Tää on... Tämmöset taitaa saada enemmän kalaa. Täällä on, onkin jumala. Näin se menee. Onkimiseeks. Tässä on kalaa, katsotaan. No niin. Nää pikkukaloja saa täältä. Se on ihan paikallaan toi tyyppi. Meillä on omat keinot, miltä me... Ja tätä tyyppi ihmettää. Heidetään vaan koko ajan kalaa tästä näin, jättäkää. Meillä on oma keino. Häviä. Taas vedetään tälleen sitten. Kattokaa, heti alkaa syömään, kun tekee tälleen täällä oikeassa elämässä. On niin tehokas. Eikö? Mähän sanoin, että heti alkoi syömään. Nääkään kalat on niin tyhmiä täällä, että ne alkaa heti syömään, kun niitä vähän vetää. Tehdään vastaveto tälleen.
No tää pitääpä panna. Taas vedetään kohta kala ylös. Vähän aikaa menee. Näin se alkaa. Näin vedettiin taas kala. Taas vedettiin kala vassikkaalle. Tässä kosaa. Eikös kosaa saa kalaa? Ja se ihmettelee. No toi tyyppi vetää koko ajan kalaa vieressä. Toi juttu lähti liian herkästi. Tää ei mene oikeassa elämässä näin. Tää ei tule perästi näin nopeasti tosta. Nyt vedetään tonne päin. Ja sitten se... Nää kalat tarttuu, kun vetää tuot siimaa tolle lavan kanssa. Niin nää kalat iskee heti melkein kiinni. Ei mene kauaa, kun tää taas kala syö tässä mennä. Tänne. Tässä toiseen suuntaan vetämistä. Herätetään ne kalat sieltä. Mitäs se saako se kalan sieltä? Kattokaa, nyt se vetää sen kalan. Ei se putosiksi sen kala. Ei sai se kala. Mutta toi kosa on se tässä pelissä mukana. Nyt se on saanut kaksi kalaa. Se Yuang Tsanen kissakaloja se vetää. Se saa jotain kissakaloja. Aika ison kalan. 600 grammaisia kissakaloja. Täällä mekin kissakalan. No ei saatu. Tällä tavalla ei. Kussakaa kramasia kissakaloja. Kuko saa? Hulkkikin on joinannu. Hulkki lähti. Mä lepti tarjottaisi. Sitten jätti se 13 joinani peli. Paljon tässä on aikaa mulla. Aika ennä. Puoli tuntia vielä. Aika ennä juttu. Siellä on porukkaa. Täällä on kota. Järvellä on kolme tyyppiä, siellä on tällä hetkellä. Nyt on neljä tällä hetkellä. No niin, pannaan tosta noin, niin pitää näyttää inventaarissa, niin käydään vaihtamassa vähän näitä sapuskoja. Täällä kala laitetaan tuommoista, mikä se laitetaan tuohon tuommoisia lihan paloja, niin vähän vaihdetaan tätä syöttiä tälle kalalle. Vähän lihan palaa näille välillä. Juuston tilalle. Mulla nyt on leivänmurusia aika matoja. Marot olis hyviä, mutta mulla on varmaan ostettuna matoja. Täytyy iso koho, kun nää painaa niin paljon nää leivä. Lihan palat. Nää lihan palat voi vetää enemmän tämmöisiä petokaloja puoleensa. Toi juusto vetää enemmän semmosia kasvissyöjäkaloja puoleensa. Niin kasvissyöjäkalat varmaan syö tuota lihanpaloja. Tai sitten semmoiset kaikki ruohkaiset syö myös lihanpaloja. Meitä ei tarvitse saada, että juustoa saa melkein paremmin kyllä. Näitä. 20 jäljien lihanpaloja. Tää jännä, kun on nyt muita pelaajia, kun voi katsoa. Osaa on 10-levelissä, noissa mä en tiedä missä. Mä näkyy, ne tuolta listassa massikkaan. 7 levelissä, toi Maria Koreator on 13 levelissä, Green Kingi 2007 on sama levelissä kuin minä, 17. Bjarne on 12 levelissä,
Ridley, että se on 8-levelis ja Bjarne, niin se oli se. Mitä, tää ei kyllä oikein vedä puoleensa tämä. Mä sanoin, että kyllä ne juustot oli parempia, kun niillä sai tota, juustolla saa tota, noita semmosia kaloja, mitä juustolla saa semmosia kaloja, mitkä syö tota lihaa. Ei syö lihaa, siis näitä kasvissyöjäkaloja. Ne ei syö tota lihanpaloja. Ei tässä ole semmosia lihansyöjäkaloja, ne on isoissa vesistöissä, ne lohikalat ja muut. Paljon meillä on aikaa. Meillä on tässä vielä 29 minuuttia. Me varmaan mennään tässä, ostetaan joku aika johonkin muualle, kun meillä on sitä varallisuutta nyt. Niin ei tarvitse tästäkään kyllä mitään. Että nyt alkoi se, just kun mä sanoin, että ei ole syönyt. Nyt se meni tolleen, nyt se miettii, nyt se. Eli tässä täytyisi vetää sinne veden alle, ennen kuin tuo vastaajarru kannattaa vetää. Painava jalo. Laat yhden ja yhtään siima, vaikka vedän täysin. Miten tää 24 senttiä kala jakso vetää niin paljon vastaan? Pääsi takaisin luontoon. Troppu. Joo. Me voitaisiin käydä ihan huviksi ja lähteä tää pois vaikka ja jättää nää tyypit tänne ja palata kotikonnuille ja vaihtaa. No en tiedä. Mennäänpä koti. Okei. Lähdetäänpä kotikonnuille täällä. Lennetään pois täältä. Mennään katsomaan. Mennään katsomaan nyt kun meillä on rahaa, niin johonkin vaikka päiväksi. Mitä täällä on korjattava vai? Aika paljon maksaa. Onko nää korjattava? Toi on. No ei näitä varmaan nyt korjaamaan aleta, kun ei nyt on enempää rikki jo. Kankeli. Maksaa turhaa. Jos ne olisi oikein rikki, niin voitaisiin korjaakin. No niin vähän kuin rikki. Mä tekis mieli lähteä johonkin muualle vesistä, mutta sitten ennen kuin mennään sinne, mennään soppiin. Että mä itselle johon parempia. Täältä luree itselle. Me voitaisiin ostaa joku. Tommonen meillä on. Olis mennä, että onko meillä mahdollisuus ostaa. No tästä sivulta ei pääse, niin. Jos me ei täällä. Täällä on 9 grammanin tommonen. 30 maksas. Onko tää vielä on mahdollisuus? Oho, meillähän päästään pitkälle. Päästään tämmösiäkin voisi ostaa. Ja ne on 2 kulta koliko hintane. En mä tiedä, haluanko mä niitä käyttää. Sais kyllä erikoisen tommosen. Se on semmonen tässä kiiva. Mikä toi 3? Siinä on heitto onkin. Heitto. Toi maksaa 170. Tommonen 7 grammanen keltainen. Onks tää mitään muuta? Toi maksaa 260, tommonen punainen. Onks tää yökäyttöä? Nää on tämmösiä pystymallisia, aika ohuit. Toikin on niinku yökäyttöä tarkoitettu. Tommonen tosi ohuita, 7 grammaa. Tonne varmaan parisataa olis paljon maksas tommosesta. Onkohan tää hyvä tämmönen? Sitten kun se menetetään se. Onko tää vielä? Päästäänkö me vielä ostaa? Ei me noihin ei pääse. Ne levelit ei riitä. Mikähän meillä olisi? Ei me 9 grammasta keltaista kyllä. Meillä on se halvempi. Meillä on se kevyempi. Ostetaan tämmönen. Joo, otetaan yksi semmonen ja
No jotenkin mieltä ottaa tommonen, että maksaa tommonen joku jännä punakeltainen. Saisiko, onko näin hyviä kalastaisi? Kaksi kultarahaa maksaisi tommonen. Tää voisi tää keltainen olla, kirkkaan keltainen, tommonen punatäppäläinen. Ostetaan huvikseen tämmönen. No saatiin pari lisää. Pari lisää, mikähän toi olisi satainen, onks mei tämmöstä? Ei me varmaan ole tämmöstä. Ei tuolla 1-0, nyt meillä on tommoset. Sitäkö se tarkoittaa? Ei me tommostakaan kyllä ole. En tiedä. Eiku toi kodinkuvahan se kertoo tuolla, että hoi tommosiakin on. Nyt mennään tonne päin. Tämmöset on repus ja tommoset on. Ja tosta näkee mitä meillä on kotona tää repus. Tommonen meillä on kotona nyt kun me ostettiin. Tommosia meillä ei ole vielä missään. Me voitais ottaa tommoset. Ostetaan tommonen yksi. Kotti otetaan tommonen yksi, niin saadaan vähän erilaisia. Tommosiakään meillä ei ole missään. 7-grammaisia keltainen. Se on 5-grammainen mikä meillä on. Pitääkö me matkoihin enää rahat sen jälkeen tuonne matkalle? Ja niin sitä, meidän täytyy ottaa matoja ostaa muuten yksi matonkeen varten. On yksi sarja matoja, että meillä on matonkeen varten matoja. Juustonpalat ja lihat oikein kannata. Otetaan matoja yksi kappale. Joo, eiköhän me lähetä takaisin tänne, vai mikä meillä oli? Inventari, niinpä tota. Katsotaas mitä meidän kotona täällä on nyt. Otetaan tää mukaan tonne kotolta tota. Meillä on kotona, olisahan meillä ollut näitä. Noita matojakin meillä on kotona. Heitetään. Kai me voidaan heittää näitä tänne. Hei, se on täynnä se. Miksi se on täynnä? Mitä täällä on semmoista turhaa? Me voitais nää heittää jikit jättää vaikka tonne. Me ei niitä oikeesti... Me ei oikeesti näitä jikeiltä jakseta kyllä kalastaa. Se on fakta. Mitäs on näitten siimojen kanssa? Tarvitaanko me näin paljon pohoja täällä mukana? Jos me lähetään tonne. Niin. Varmaan ne kaikki jakset ottaa mukaan. Otetaan vaikka toi kotiin ja. Ei me varmaan näitä kannata kaikki ottaa. Jos me otetaan vaikka noi mukaan, niin tulee vähän kevyemmäksi. Voidaan kotoa ottaa sitten mukaan vaikka tota. Saatiinko me niitä ne? Noin me saatiin. Missäs täällä on nää? Onks tässä ne uudet, mitä me ostettiin? Missä ne on täällä? Jos ei se näytäkään, niin kun on tossa. Joo, se ei näytä, kato niitä. Tästä me voidaan laittaa nää mukaan tonne matkalle, vaikka tommosen. Ja tommonen matkalle. Joo. Ikea me otetaan kyllä mukaan sinne. Tee mitään. Joo, täällä on meidän matka. Matkana noin. Oho, meillä ei edelläkään niitä. Me voisi varmaan laittaa noin tän tää puoli täältä. Meillä ei ole tota edelläkään ne madot on täällä. Nyt me saatiin madot vasta sinne. Mukaan.
Pistetään ne madot mukaan sieltä. Noitakin voisi olla. Toivottavasti raspos. No, kyllä ne madot riittää varmaan tonne. Noista lihanpaloista mä en oikein tiedä. Niin, mutta jos siellä on kaloja, noita lihasyöjiä. No ne on tuolla sitten. Joo, eikä me mennä mappiin ja mietitään, lähetään me mihkäs me lähetään. Meillä on... Paljon sitä maksaa? Tuo maksaa 200 päivä, 1200 päivä siellä. Tää maksaa 1200, joo, meidän rahat ei riitä tonne edes päiväksi. Lähetään me vaikka Missouriin sitten vielä loppuajaksi. Mennään Missouriin, täällä on tämmösiä kaloja. Joku joenrantaa, madetta ja haukee. Aika hienoja kaloja saa Missourissa. Mennään katselemaan mitä Missourissa on. Ja kohde on semmonen joenranta. Jossain joenrannassa. Ollaan kalastetaan, otetaan, me ostetaan sieltä. Tää maksaa 1200, no päiväksi vai kahdeksi. Se voitaisiin ottaa vähän pitempi aika, kun tää matkat on niin kalliit. Se ollaan vähän kauemmin aikaa siellä. Se on joo, palataan 2 päivää Missouris. Tai, no. Ollaan 3 päivää Missouris. Päästään me takaisin tänne. 3 pelipäivää ollaan siellä Missouris. Lähetään sinne 3 päiväksi. Me ollaan seuraavassakin videossa vielä Missouris. Tiedä kauanko me ollaan täällä. Oi oi, Lose. Saatiinko me tämmönen vai? No kiitos nyt vaan. Mikäs se oli? Jaha. Lisenssi, kyllähän meillä lisenssi on niin. 15. helmikuuta asti tää. Ai jaa, sitäkö se tarkoittaa? Mitä? Mikä ihmeen 2000, ei se se oo. Niin, basic. None. Mikä on? Sopnit. Osta lisenssi. Joo. Nyt me ollaan täällä Missouris sitten loppuaika tässä pelissä. Vähän vaihtelua teille, kiitos katsojille. 17 minuuttia tässä videossa ehditään olla Missouris ja ehkä sitten kauemmin aikaa rekisteröity avoimiin kisoihin. No, en tarvitse rekisteröity. Meillä on tässä tonne tai tonne. Mennään tänne, mikä muut ei me. Mennään tänne. Meillä on 3 päivää olla aikaa Missouris täällä kalastamassa. Mennään vähän vaihtelua, ei jaksa aina olla siinä lammikolla. Siellä Texasis. Siellä missä kaikki aloittelijat. Oi joo, täällä on porukkaa. No mennään katsomaan mitä täällä on. Tossa on joku mies, sehän seisoo vedessä. Onko se vedessä? No, Maksima, sen on okei. Okay. Tai joku kajakki, ehkä se on sen. Täällä on lisää veneitä. Saaks tuon veneestä? Täällä on paljon tilaa. Täällä on vettä. Kelaa tässä vaan ihan rannas. No niin. Me oltais mielellään otettu kyllä heittovehke tähän alkuun. Niin palataan tolloa. Mennään heittelemään. Näitä vielä heitämme mieluummin. Noin, katsotaan mitä täältä tulee täältä Missourista. Täällä sitten vietellään 3 päivää täällä. Missourin joella. Jossain joella. Vähän ei olla Texasissa nyt. Vähän eri lammikko. Tästä ei pääse ympäri kävelemään, koska tää on tämmönen. Oishan se kiva, kun ekalla heti tulis kala. Ei taida tulla 10 metriä. Täällä on niin paljon porukkaa. On täälläkin aika paljon porukkaa. Niin nää pääsee jommalle kummalle joen. Ja nyt meni pohjaa vai? Jää ylitettävä. Me lähdetään kävelemään johkuun sitten tuonne rantaa pitkin. Niin pitkälle kun tässä päästään. Ei ollut ketään tuossa. Tää on vähän kuoleempi tää Missouri, kun tää on maksullinen.
Tuolla on paljon enemmän porukkaa tuolla noissa ilmaisissa. Ensin Texasissa, kun saa kuka vaan mennä ilmaisissa, tänne on tultu maksamaan, että tänne pääsee. Kun ei yhtään niin kuin anna. Mikäs? Se, niin se vesi virta vie tätä. Tää on sen verran kevyt kai tää viehen, virta vie tätä viehettä tossa. Onks tää niin kevyt tää viehe vai mistä se johtuu? Mitähän se tarkoittaa? 7 grammanen, 5 grammanen. Kokeillaanko me jotain vähän painavampaa viehettä? Otetaan vaikka tuo 9 grammanen tohon. Jos se vaikka auttais. Voi muuta jotain. Koska se pitää ottaa tuota ensiksi se pois se vanha. Hui kun lensi pitkälle. Tekee puoleen väliin. Puoleen väliin. Jokee. Saisiko ottaa mato-ongeen paremmin, kun ei tää tunnu. Me petytään, me menee kauheasti rahaa täällä. Nyt se on vaan pakko olla täällä. Tää vetää pahasti, toi virta on kova. On kova virta tästä johdi. On kyllä kova virta, ei tässä nyt paljon mitään saanut. Lähdetäänkö katsomaan, mihin pääseis tuota tänne päin. Ei pääse, siinä on puskat edes. Mennään kattoo mihin täällä pääsee vielä tässä. Tää kun me joudutaan tässä olemaan pitemmän aikaa. Tässä on tämmönen paikka ja se lähti sukkoon. Mä luulin. Maxima on ton pelityypin nimi. Mennäänpä eteenpäin. Maxima ei oo saanut mitään kalaa. Mitäs täällä on sitten? Täällä on lisää porukkaa. Tästä ei pääse joesta yli nyt kun tää on leveä joki. Niin. Tässä on kun kauhean puskat. Siinä on joku onkin paikka, se on toinen. Ja se on siis kolmas paikkahan se on niin. Täällä on sitten neljäs paikka, kun on tuolla toisessa rannassa. Tuu, muut tyypit. Pääseekö tänne pusikkoon kävelemään? Ei. Tää on neljä paikkaa tän rannaa. Tuo paikka. Tuolla on tuollainen niemen kärki ja siellä on jotain puujuurakkoja. Tuolla on yksi paikka vai? Onko tuollakin neljä? No tästä täytyy mennä lähemmäs jokin. Uitetään sitten täällä. Se varmaan pitäisi vetää kyllä periaatteessa, kun se vesi virtaa tonne päin, niin meidän täytyisi heittää tuonne yläjuoksun puolelle, että se lähtisi virtaa. Täällä ei virta vielä niin paljon, kun tuolla oli kovempi virta tuolla. Mutta tää leveämpi tää joki tässä kohdin. Huono, ei tää missä olikaan paljon taida kalaa olla. Mikähän? Kaloja pitäisi olla periaatteessa, mutta... Aika köyhän tuntuis uistelu. Kokeillaan tonne päin. Oi, oiku tuli vähän lyhyt heitto. Tää ei virtaa ollenkaan semmonen, kun tuolla oli kova virta tuolla ylempänä. Kokeilisiko sitä uutta? Kosti, joka oli kallis. Tästä ei kyllä tule mitään tästä. Mä en yhtään kertaa nappannut vielä. Otetaan tuolta inventöistä. Otetaan tää tämmönen erikoisen kallis. Tommonen viehe. Kun me kerran ostettiin tämmönen kallis viehe, niin... Toivotaan, että nyt tällaisesta olisi jotain kalaakin. Kohta ongitaan, kun ei tästä ole mitään tästä virvelöönistä. Nyt pääsee nappaa joku iso hauki. Jos on, sitten meni soimin. Vie poikki. Ei tässä nyt taida tulla mitään tässä. Missä ne hauvet on? Ei vaan mikään nappa. Ei vaan tuu kun viehe on. Oi juku!
Se oli jo kiinni, joku oli kiinni, voi voi sentää. No niin, nyt ei mennyt pitkälle. Ajattelin, jos se ottaa sitä suurelleen, tämä sama kala, voisiko ottaa. Uitetaan se tässä vedessä. Voisiko jäädä siihen kiinni? No ei sitten. Äsken oli kyllä niin kuin, että olisi voinut ottaa. Se oli joku siellä oli, mutta en tajunnut vetää jarrua. No joku iso olisi ollut. Ei se olisi saanut jonkun kilon. Enää saa kukaan kiloa, että se lammikossa saa samanlaisia kaloja. 9 minuuttia aikaa vielä. No. Oli kyllä iso kala, joku iso sinne iski ja ihan rannas melkein. Ei tullut vieläkään. Pysykö me kokeilla? Mä otan kokeillakaan tonne päin sitten. Ei tarvitse tässä lammakossa nyt tällä vieheellä olla. Ei tuu mitään, menee niin pinnas kai tää. Menee pohjaa. Hoho, tästä ei kyllä tule mitään. Me otetaan onkimaan. Kokeillaan ensiksi vaikka tämmöstä. Kokeillaan ensiksi tämmöstä ihan vaan juusto-onkea tässä. Tässä näkee kuinka tää on niinku joella kun virta vie. Ei vähän eri päin kuin meillä kotona. Se tietysti kun mä oon rannalla on, niin sekin vaikuttaa mihinkä päin se vie. Mä olen yleensä toisen rannan. Muut on tuolla on kaksi tyyppiä toisen rannaa. Olisiko nää paremmin, saisiko nää kaloja paremmin tuosta läheltä rantaa? Pitää vetää tuohon niin lähelle rantaa, vaan tuon tuommoisen lyhyen heiton, vaan nytkin tuli ihan liian pitkä heitto. Se ottaa noin pitkälti, ei oikeassa elämässä ota. Se saa heittää ihan tuohon viereen. Tää heittää ihan kilometrin päähän. Millä mä saisin ton? Voisin pitää tälleen sitä. Nythän se on aika rannas. Näkee kun kalat tulee, toivottavasti salathan syö rannasta, kun tää on niin iso kalat, menet tonne syvään veteen. Siellä näkyy kun kala menee tuon vedessä. Tuon näkyy tommosia kaloja, tommosia kalahahmo, nyt joku kala lähti karkuun vai? Tässä vedessä näkyy kalat. Taas siellä näkyy tommonen kalahahmo. Me kannattaa tulla tähän rantaa ongelmaan. Heti alko. Ei nyt ole syvänteis ole keskellä. Siellä perot, isot perot liikkuu keskellä. Jos mä rullaan tätä, niin Sit se kala. Kauanko se syö sitä? Kyllä se vetää tonne päin sitä. Kala tuli mukana vai? Se
niin pieni kala, että ei saa vetää tätä. Mutta täytyy tuolla vetää se, koska tää onki on semmoinen oikeasti, että täällä ei pysty onkimaan lähelle. Siellä menee joku kala. Joku harmaa tämmönen. Nyt kyllä se vetää. Nythän se menee siihen asti, niin ehkä se siima antaa myöten. Antaa mennä vaan. Siima loput rajoittaa sen matkan etenemiseen. Jos mä vaan näen niin pitkälle, niin se menee. Tai sieltä loput 8 metriä, tässä pitäisi olla, onko tunne mukaan 8 metriä, tähän 10, nyt se loppuu se matka. Mä voin vetää täällä tälleen, niin sitten mä saan sen tuohon vaikka. Tää suuren korrentoja lentää tää rannas. Katsotaan. Pidetään tässä virtaa vedessä paikallaan toi. Siis virta. On pakko vetää tää kelaa ylös, koska tää varmaan tää juuston pala oli jo mennyt. No, että saadaan uusi juusto tohon. Vedetään taas tohon rantaa se tolleen. Lähemmäs rantaa, koska ei se tuo keskeä vesistöä kyllä. Ne kalat oikeaselämässä ainakaan on. Tässä vähän pelissähän voi olla tietysti niitä sielläkin, mutta oikeaselämässä ne ei ole. Noin se alkaa taas syömään. Mitäs nyt? Kuinka iso kala on? Vedän nyt se sinne sisään. Niin kuin vähän veden alla siis. Nyt vedä se. Vedän nyt. Eikä jaksa vetää. Onks niin paksu toi koho, että se ei jaksa vetää sitä. Ei se jaksa se vetäis varmaan veden alle, jos olisi pienempi koho. Panna astetta pienempi koho siihen, niin sitten se vetää veden alle paremmin. Ei tässä tule mitään. Vaihdetaan vähän pienempi koho, niin sitä. 5 pelaajalta. Älä nyt heitä sit sinne, mä haluan. Vedä nyt se tänne nyt sieltä, että mä saan siihen pienemmän koho. Meillä on nyt siinä tommonen paksu koho, paljonkohan toi on. Siirretään se tänne. Paljon siinä on 4 senttinen. Pannaan tommonen 2 senttinen koho siihen. Noin. Puolet pienempi. Hei, mitä sä teit? En mä halua tämmös, mä halusin... Nyt se otti tän. Miks sä tän otti? En mä tätä ole luottamassa, kun sitä onkee. Mitä se oikein teki? En mä... Siis mitä sä teki? Tämä, miksi? Mitä? En mä tänne, tätä on hävinnyt... Aha, tästä on mennyt siive. Täältä puuttuu ruokakin. Mennään vaikka... Kumpi on isompi koukku? Täältä on pikkukoukku. Sieltä varmaan koukkukin meni jossain vaiheessa. Mitähän on nää juustot? Nää juustot siihen. No niin, nyt meidän pitäisi olla onki. Pienemmän koho. Se varmaan meni samaa, kun mä heitin, otin sieltä sen. No niin, vedetään sitten tänne rantaan, jos se olisi nyt vähän pienempi koho. Samalla se veti myös sen... Tässä ei ole painoa ollenkaan. Mikähän siinä painoa toimii? Se syötti varmaan. Ei sen käytä painoja ollenkaan näissä. On se helpompaa, jos on tarpeeksi painava se... Se kannattaisi olla tarpeeksi painava se... Missä on oristannut saanut yhtään kalaa vielä, maksoi ihan hirveesti tulla tänne kalastamaan. Täältä ei saanut yhtäkään kalaa vielä.
Kyllä ne syö, mutta niitä nyt ei vaan saa. Lammelta on helpompi saada, pitää mennä. Nyt alkaa. Ai. Mitä tuli? Oi. No olipa iso kala. Samanlainen plue gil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 
pluekilkkejä, kun ei ollut siitä ihan sama. Ei, mikä se, miten se ottaa noin kaukaa tää onki? Tää ottaa nämä noin kaukaa sen. Olkoon sitten siellä. Tätä täytyy vetää näin sen näkyy rantaa, koska se ei. Se ei, että nämä otan muuta. Nyt vedetään. Ei, tää ei onnistu nyt. Pystyykö sen saamaan lähemmäksi? Oikeassa elämässä se olisi saanut ihan vaikka metrin päähän laitetta, mutta tää vetää sen ylös se. Paljon aikaa. Voi olla minuutin yli jo. Nyt kun alkoi kala syömään, niin silloin alkaa aika loppua. No voin mä vähän yli antaa mennä. Otetaan vähän tähän lähemmäs rantaan, näkee ton kohon paremmin. Oi, mikä siellä meni? Joku kalaparvi meni pohjassa. Tai pinnassa. Siitä mun... Jännä näkö. Siellä joku syö taas. Näkyy tulee tommosia... Kalassa jokihan tää. Täs mä ylös ne. Samoja kaloja on saatu. Saatu, mitäs nää saa? Joku on saanut 580 grammosen kalan, joku tyyppi. Nää saa nopeammin kaloja kuin mä. Nää tulee koko ajan kalaa näille viidelle. Ai. Taas tämmönen pulekilki. Tässä 3x-pistettä saatiin 11. Ne oikein tu... No ihan vähän aikaa vielä. Nää nyt ei oikein nää kalat ole oikein semmosia kuin pitäis. Mitäs tänne rantaa tää vähän lähemmäksi. Heti autto. Voimakas veto. Kohta saa pitää jarrua, kun se lähtee vetämään tuommoinen pluekikki. Sitten miettii, nyt vedetään jarrua. Mikäs kala taas tuli? Taas saatiin taas 3 pisteen plue. Mä et oikein oot nää kalat semmosia. Vaihdetaan syöttiä tohon vielä, vaikka aika on aika korttiili on, mutta... Vaihdetaan sinne ihan läpää vielä viimeisenä. Onko me matoja kokeiltu? Eihän me matoja edes kokeiltu. Me hankittiin tuotettu matot mukana, ostettiin tänne. Mutta 4 minuuttia yli tää. Nyt voidaan mennä vaikka 10 minuuttia yli tässä, jos saadaan sinänsä. Otetaan näitä matoja väliin tästä. Me kerran ostettiin tänne tulla, Missouri tullakseni. Mä haluan saada nyt täältäkin tietysti ostaa. Täälläkin soppi toimii varmaan. Nyt varmaan sitä kattoo. Me ei lähetä täältä Missourista mihkään vähän aikaa. Ollaan vähän täällä väli täällä. Katsotaan tää paikka. Tästä 3 päivää maksettiin, niin ollaan tää 3 päivää pelailemassa. Useimpia videoita. Vähän jarrua pitää vetää nyt. Saadaan toi kala ylös. Samanlainen kuin entisekin. Se tykkää nämä madoista. Mulla on nyt saatu vähän tää kaloa nyt. Missä se on se? Mikä se outo? Ai se on siellä päin. Missä se nyt on? Mikä se veti? Oi, saatiin uusi laji! Fluntsnotse minnovi!
Se tuli jostain rannasta. Pieni on kyllä kala, mutta saatiin 9 pistettä tämmöisestä. Kattokaa miten hieno. Kyllä. No, ei kyllä. Uusi laji. Siistiä. Uusi laji. Luet Minnovi. Ei ole tämmöisellä. Joku kattelee, hei mulla ei ole tommos kalaa. Mä vedin niinku tästä sen tonne rantaan. Se jäi niinku tonne ihan rantaan melkein. Ja se hyökkäs sieltä siihen kala. Se on melkein rannassa siellä. Onko se pohjassa se? Mikäs nyt tuli? Oi oi, Blackstar Stinneri! Tää on ilmeisesti joskus saatu. Aika vähän oli kiinni tossa. Tämähän tulee ihan ihme kaloja. Nyt on saatiin Blackstar Stinneri. Nyt alkaa tää onkin mennä sujua, kun pannaan se tonne pusikkoon. Missä se on? Tää meni kyllä vähän liiankin hyvin pusikkoon. Eihän on käytännössä osmankäämiä. Siis Amerikassa on osmankäämiä. Nyt annetaan nyt mennä 10 minuuttia vielä aikaa, kun näitä niin harmoin pelataan tätä peliä. Harvoin pelattu tätä peliä. Nyt taas syö. Nää madot on teho. Kannatti ostaa matoja. Nää, heti kun laitoin madot, niin heti alkoi syömään. Ilman matoja ei olisi saatu mitään. Ne juustonpalat, mitään tuonna. Madolla saadaan matkarahat takaisin tänne tulleet. No niin. Nyt. Jarrua vähän, nyt saadaan se. Taas vedetään joku, mikäs tää on? Blackstar Stinneri, 4 pojoa. Vähitellen. Matoja on vielä 59. Nää on kyllä paljon parempia. Vähän lyhennetään tota. Lähemmäksi tuohon rantaan, että se tonne. Tää virtaa tuolla keskellä, ne keskellä kalat on. Tavoin, niin sielläkin on ollut hyvin. Ja tästäkin tuntuu nää mada. Kiitos. Nyt vedetään. Noin, mikäs tuli? Pluekilkki. Nää joutuu laskemaan takaisin tänne vesistöön, joka ei ole halamitta. Se jotainhan me saatiin vetää. Itselläkin vetää. Tää taas tohon lähemmäksi eteen, tosi se ei riitä se. No ja taas syö, ei millään valtaisi lopettaa nyt. Nyt tätä videoa, nyt jarrua, oi. Jarrua, ensiksi oi, taas plaks, niin hyvin tulee, kalaa tulee. Nyt joku kattoo tuossa massikaikkeelta 4 nimeä jo. Kattoo täällä, että mikäs tää tyyppi on, että mistäs tämmönen massikka tänne tuli. En mä tiedä, että mistä päin maailmaa on noi Pelle 89 ja nää pelaajat on, että nää eri pelaajia kuitenkin kuin siellä edellisessä paikassa, kun tänne, niin kuin sanottu, maksaa tänne tuleminen, että no niin, taas syö. Tää Missourin joella käydään vähän täällä. No niin, siellä se taas syö, mutta saatiinhan uusi kala vai nyt jarrupohja, nyt jarrutetaan ennen kuin ensiksi jarrui ja taas saatiin 2 pistettä. Common Sinner, onks tää joku uusi laji, kattakaa toinen uusi ilmeisesti. Taas tuli uusi laji. Joo, me tarvitaan tässä 43 minuuttia, meillä on 9 minuuttia myöhässä, meillä on varmaan aika lähteä täältä nyt. Saada nää pisteet kotiin, otetaan tästä kotiin, me pois täältä tästä mapista lähdetään Leavesta varmaan, mutta niitä Leavesta lähdetään niin pois, mutta me täytyy ottaa nää pisteet, mihinks me matkustetaan? Mikä se menee? Eihän se nyt pois vielä meittiä täältä. Kai me vielä edelleen missä olisi ollaan, ei me edelleenkään korjata niitä. Otetaan nää pisteet tästä.
Joo. Näin on. Näin tuli käytyä täällä oltua. 616 barat, että jatketaan täällä missä on Mudbade Priverillä. Ei me täältä pois lähetä. Meillä on täällä vielä... Mitä? Kai me täällä ollaan vielä. Tässä on tämän mukaan me ei oltais tää. Ollaanko me tultu pois sieltä? Ai sitäkö se tarkoittikin? Sinne meni rahat hukkaan. En voi, tuli pois sieltä, kun mä painoin sit leavee. Mä en saanut painaa sit leavee. Mä tulin varmaan tänne takaisin. Mä olen nyt tää takaisin. Mä en ois saanut tulla tähän kuvaan. Voi voi sentää. Sinne meni rahat hukkaan. Olis pitänyt ottaa vaan yksi päivä. Meni 400 hukkaa. Nyt en mä enää oo siellä. Mä pääsin takaisin maksamatta. Voi minua. Moi minua, moi minua. Jyventsi. Kumman tornaukset. Noista olisi varmaan pisteet, jos noita olisi aika käydä läpi. Missous. No, onko täällä inventorissa? Täälläkin meillä on nää meidän saavutukset. Ei tässä aika special. Ei ole siinäkään. Ei ole tässä. Ei ole tässä, ei. Mikä tää on? Ei tää ainakaan meitina. Mikäs tää sitten on? Ei oo sekään. En tiedä, missä mun kalat on. No täällä on mun kalat. Statikat. Täällä on mun saaliit. Statikas. Ei, mä en oo saanut tulla pois sieltä. Tossa on mun kalojani. No, nää ne uudet, mitä mä sain vai mistä ne on. Tossa on 10. kesäkuuta, eiku tää on 10. kesäkuuta. 10. kesäkuuta, missä on tän päivän saalit? 10. heinäkuuta, eihän nyt oo semmonen päivä. Mitähän tää tarkoittaa oikein, nää päivät on ihan sekaisin tässä pelissä. 10. eiks... Niin se tarkoittaa 7. lokakuuta, ja niin toi on lokakuun 7. niin tänään. Niin on nää, kaksi kalaa olen saanut tänään. Toi on sitten joulukuun 1. päivä 2017. 14. päivä helmikuuta tänä vuonna olen saanut tommosen vihreän aurinkokalan. Ja tuossa on 14. päivä helmikuuta kyllä kultaisen sinneri. Ja tommosen 1. joulukuuta 7. tammikuuta olen saanut viime vuonna tommosen 2017. Tuonne se on 6. päivä lokakuuta tuon Spotterdahleet. Se on edellisessä kerralla. No, me jouduttiin takaisin sinne. Ja rahat meni hukkaan täältä, mutta ei se mitään. Mennään sitten takaisin Texasiin pelaamaan sitten, kun ei kerran päästä enää tonne. Tonne, kun me kerran menetettiin ne. Tai mä tiedän, jos meillä on edelleen oikeudet sinne. Mä en tiedä. Mitä tapahtuu, jos mä painan tästä? Meneekö mulla? Mitä se ilmoittaa? Ei oo. Ei oo mania. Joo, ei se anna. Ei se laske, vaikka mä maksoin, niin mä pääsin takaisin. Kyllä se meni nyt. Joo, me lähdet jätetään näihin kuviin. Visit Planet 9 ja käytiin Missouris. Vähän meni hukkaa rahat, kun mentiin liian pitkäksi aikaa. Yksi päivä olisi riittänyt nämä, kun palaututtiin takaisin, mutta jatkossa tehdään yhden päivän visiittiä. Teemme nyt niin paljon menetetä. Mutta kun emme kuitenkaan siellä jakseta niin kauan olla. Joo, uusia kaloja, kaksi kalalajia. 1623 videon numero massikka 61. Kiittää nyt seurasta ja näkemiin.